Joo. Kuka se täällä käveli? Voitais koeta kuvaa sä oot ottanut? Niin tällaisissakin voi olla hyvin, että ne odottaa vaan, että sinne tulee jotain muuta, että sinne alkaa tulla enemmän sitten kulkijoita. Että tietysti on se, että suurin osa tietysti kulkee omilla autoillaan, niin siinä tapahtuu just se, että ei ole käyttäjiä. Haluan kunnan painottaa, kun se sinne teollisuutta tulee jatkuvasti, niin pitäisi se, siellä on kuitenkin firmoja paljon. Oma auto on aina kallista. Joo, mutta toi olisi mielenkiintoista ihan tietää se, että mitä se liitossa sanotaan. Että mäkin kyllä yritän nyt selvittää tätä omalta osaltani, koska se on ihan uusi asia. Kyllä, se on sellainen hankala. Joo. Kiitos. Jotta videokuvaa, miten Saatko paistettua, Tomas? Tomas, saatko paistettua? Saatko? Otetaan vähän niin. Se on aika musta puhua.